Haastattelussa Ässiä maalivahtivalmentaja Jaakko Rosendahl. Pelipäivä aamuja takana tänään illalla vastassa HPK. Minkälaiset kaiken kaikkiaan olivat joukkojen tunnelmat aamujäillä? Hyvin valmistauduttiin otteluun vastustajan tiettyjä painopisteitä painottaen ja sitä kautta päästiin aika hyvin siihen keskittymiseen ja valmistautumiseen kiinni. Viime viikolla pelattiin kaksi vieraspeliä ja tällä viikolla puolesta on vuorossa sitten kaksi kotipeliä, niin miten nämä viikot eroavat toisistaan? No tietysti viime viikko reissattiin ja ei se sinänsä kaukalo on nyt kotikaukalo ja siellä meillä on tietyt edellytykset pelata ja viime viikolta tiettyjä asioita mukaan ja tiettyjä asioita pitää myöskin sitten taas korjata, että ne on ihan selkeitä. Nousiko siellä mitä asioita esille? Muutama sellainen takaisku, mitkä olisi pitänyt niin kuin estää, mitä me ollaan pyritty parantamaan ja ole huolellisia, niin ne oli selkeästi semmoisia, että ne otetaan tähän viikkoon käsittelyyn. Illalla tosiaan vastassa HPK, joka on ollut tällä kaudella hieman jopa haastava vastus Ässille. Sieltä löytyy muun muassa Pistepörssin kakkosen oleva ehkä jopa maailmanluokan pelaaja Teemu Turunen. Mitä HPK tänään kaatuu? No viime peli Hämeenlinnassa ei vastaa taisi mennä 8 sekuntia, kun tekivät maali. Eli siinä oli jos mä vaan vähän sitä huolellisuutta, niin keskialueen pelaamisessa pieni sijoittumisvirhe ja sitä kautta he pääsi rokottamaan ja otti se ottelu haltuunsa heti alusta alkaen. Ne on ihan selkeitä, että se keskialueen pelaaminen ja heidän niin kuin vahva hyökkäyspelaaminen pitää saada sen keskialueen poikki. Se johtaa siihen, että me päästään vasta hyökkäyksiin ja myöskin pitämään heidän päätypeli, mikä on vahvaa, niin se kurissa ja tietysti jäähyt monesti syntyy sieltä, eli pyritään ehkäisemään asioita ennen kuin ne tapahtuu. Maaliteossa on hieman ollut haasteita myös viime peleissä. Onko siihen löydetty jotain ratkaisuja? No ne tulee ihan sen tekemisen kautta, että kyllä meidän pitää edelleen niin kuin painotan sitä, että se oma tiivis puolustaminen ja isketään vastaan, että se on meidän ihan selkeä ase tällä hetkellä. Loistavaa. Kiitos oikein paljon haastattelusta, Jaakko Rosendahl, ja tsemppiä illan otteluun. Kiitos.